Taas kerran jouduin uudistamaan ajatteluani. Oltiin tekemässä roadmappia strategiaprosessin viimeisessä workshopissa, mutta strategisille tavoitteille ei ollutkaan järkevää laittaa deadlinea. Silloin tajusin, että ganttimainen roadmap onkin lineaarisen ajattelun huipentuma. Ylhäältä valmiiksi pohdittu roadmap on vanhaan maailman näennäisesti hieno väline. The corporate roadmap is dead! Agiliteetti ja ketteryys tilalle. Paras tulos ei enää synny valmiiden tavoitteiden ja aikataulujen kaskadoinnilla. Ihminen unohtuu. Paras tulos syntyy niin, että määritellään strategiaksi sektori, jonka sisältä pyydetään porukkoa tekemään valinnat ja kertomaan, mikä on järkevin ja nopein tie. Se ruokkii ajattelua ja osaamisen kasvua. Ihmiset rakastaa sitä, kun heihin luotetaan ja saavat itse pohtia tekemisensä. Mielekkyys ja sen kautta tulos nousee. Kaikki voittaa, staffi, asiakkaat ja omistajat. Moni yllättyy, kuinka ihmisistä löytyy potentiaalia. Tulos ratkaisee.